se on kyllä hiiluotos, en mä noista muissa välitä. Se on hiiluvarru ja sit se on toi epäpyhä. Joo. Mitähän ne on? Ajatella jotkut häviitä meille. Nyt Se on on aika tässä paha. peitti. Että ne kattoo ihan paskaa ja sit ne hävii kuitenkin. On vituttais. Mitäs me tapetaan tässä? Ja mä menen No, hiileriin. Mä menen samaani paskalla ja... Saatana Mä nyt... alas. No niin, se on nyt sarkella. No mä sappaan ton ihan periaatteesta, koska se on mun tullut ammattikuvaani. Heitä nyt vielä yksi tunti. Nyt siuttu, mä heitän... Kaupan. Mä heitän paskaa. Noin mä heitin sen. Joo, mä fearaan nyt. Ei voi mitään, se on Niin. ihan koko ajan pois pelistä. Ei toi vittu toi kauan. Toi oli hyvä oo. Toi on muuten aika OP Toi on ihan vitun kombo. OP. Miks me ollut Mikä on OP? aiemmin? Siis toi on ihan Mikä on helvetin OP? hullu. Kui hullu toi oikeesti on? Se sama No mikä vittu, Se on kertokaa 10 mulle. sekuntia pois pelistä. Tää on vittu sairas. Niin. Ei kukaan voi Ne selvitä. onks tää jo kuollut? Kiitos. Siis vittu mitä helvettiä. Tää kun lomake on ihan... Mitä sä Jos teit? mäkin vaan pysty freeshottaa sieltä. Mitä vittua te teitte? Oliks sinne... Ei. Ei melkein 900 kausia, ei tehnyt mitään mua melkein. Ootas. Miten tuolla shamanilla oli noin vitusti damagea? Enemmän kuin varru.